Salmiakko, onks sä tässä puhelussa? Vitun penis. Onks se salmiakko tässä? On se. Se on saunassa tällä hetkellä. Häh? Kuka sä oot? Saunassa tällä hetkellä. Kuka sä oot? No se äiti. Okei. No, käskikö se soittaa sitten, kun se ei oo enää saunassa? Niin, että saatte kiusat sitä. Miten me kiusataan sitä? Niinpä. Miten me kiusataan sitä? Mitä me ollaan tehty? Niinpä. Mitä niinpä? Minkä ikäinen toi mörempiääni ne on? Ai Se möröpiä. on mun isoveli, se on 15, se on mun isoveli. Vittu tuon. Mä oon 11 V. Et sä oo 11 kuulee sun äänestäsi. Onhan. Että. Joillakin tapahtuu äänenmurros aikaisemmin. Ei tuu 11-vuotiaan äänenmurrosta. Tulee. Ei tuu. Mulla on Kyllä voi ääni päällä. Just. Just. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 18. Mä oon 12. Meille vai teille? Vai junaraiteille? Ei haittaa ehkä vaikka vuoden mä oon vanhempi. Voi vittu. Ikä vaan numero. Voi jumalauta. Mä lupaan, että mä kerron poliisille, jos ne esittää jotain kysymyksiä sun iästä. Hei, mä olen 43. Ei se haittaa. Ei todellakaan, ja mä oon Nikon äiti. Älä huoli. Onks sä milfi? Se on erittäin viisasta kertoa sun pojan oikea nimi täällä. No Niin. voi vittu, sori. Uploadit. No, eihän siellä ole ketään kuin te kaksi. Niin. Niin. Vai kuuleeko sen joku muu? Mut siis niinku, puhuuko sä niinku nyt koneen kautta vai puhelimeen? Kone. Älä huoli, mä en oo Okei. enää sakkolihaa. Meille vai teille? Toimiks teidän netti hyvin? Toimii. Ois sääli, jos se vaikka niinku lakkais toimimasta. Häh? Ois sääli, jos se Hei niinku lakkais toimimasta. Juuso. Kyllä tää nyt ainakin toimii. No, mulla niinku, täällä meillä päin netti on vähän hidas. Joo. En tiedä. Siis miten me ollaan niinku kiusattu? No niin. Te skämmäätte sitä ja kiusaatte sitä. Siis miten mä oon niinku skämminyt? No mitä Voitko mä niinku nyt selittää? teiks mä nyt hirveen väärin, kun mä sanoin ihan etunimes? Et tehnyt. Kun et sä kertonut sukunimeä. No en mä kerrokaan sitä. Mä en ymmärrä, että mitä mä oon tehnyt väärin. Sä ootte kiusannut sitä. No Miten mä ollaan kiusannut? Mä en oo puhunut tolliselle kertaakaan. Jaa, no kuita sit soittelitte? No mä soitin. Niin se on toi. Mä oon vaan puhunut sen Niin. kanssa ja sit sä oot puhunut sen kanssa. Niin. Kyllä onks sä 15 vai 16? Mä sanoin, että mä en oo sakkolihaa enää, niin ei haittaa, me voidaan mennä meille tai teille. Just. Mä oon 11. Joo. Joo. Mut mä sanoin sille, että soititte. Joo. Haluat sä punaista vai valkoista viiniä? Ai noin, jaa. No mä ihan tykkään punaisesta. Okei. Joo. Joo. Mä ihan tykkään punaviinistä. No sit se ikäinen, että mä saan itse ostaa sitä. Lällällää. Vaikeeta hankkia. Joo, no mä käskin sen soittamaan. Moro. Millä junaraiteella nähdään? Voi pee. Millä junaraiteella nää? Mitä vittua? Ei jumalauta. Mä oon se äiti. Mitä vittu? Meille vai teille? Ei jumalauta. Äiti tulee vastaamaan. Joo. Mitä vittua? Juu, te ootte